No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Tervetuloa tämän webinaarin pariin. Tämä on tosiaan kolmas webinaari tästä meidän uudesta FemDesign 2.2, joka julkaistiin tuossa helmikuun, tämän kuun alussa. Tämä on sitten se päätösosa. Pari käytännön asiaa ensin. Voitte kysyä kysymyksiä, jos tulee jotain, niin tuossa on tämmöinen questions boxi, kysymysluota, niin sinne laittakaa kysymyksiä. Mä kokeilen sitten katsoa, jos tulee tämän aikana. Ja sitten tosiaan tämä nauhoitetaan, niin saatte jälkikäteen sitten katsoa tuolta GoToStage-kanavalta tai sitten YouTubesta. Niin katsotaan sitten sieltä. Tosiaan kaksi aikaisempaa versiota viettiin viime viikolla ja toissa viikolla, niin ne löytyy myös sieltä GoToStageista tai YouTubesta. Niin kurkatkaa ne, jos ette ole katsonut. Lähdetään nyt itse asiaan. Eli tuossa on meidän tämänhetkinen tiimi. Joni veti ne viime- ja toissakertaiset webinaarit. Ja sit mä vedän tämän webinaarin. Me molemmat voidaan vastata teidän teknillisiin kysymyksiin. Ja sit Juha on tuossa myyntipuolella. Tässä on nämä tämänhetkiset ohjelmat, mitä Struesoftilla on tarjota, eli tuommoista impaktia, jotain elementtisuunnitteluun, tuotannon suunnittelu enemmän lähinnä. Sitten on näitä keskellä näitä laskentaohjelmia, FemDesign, Diamonds ja Spacecast, mutta FemDesign ja Impact on ne suurimmat ohjelmat. Ja sitten on tämmöistä vähän pienempää mitoitusohjelmaa, WinStaticia, Jigiä ja Dimensiota. Pienemmät mitoitustehtävät onnistuu näillä. Sitten jotain esijännitettyjen rakenteiden mitoitukseen, saa rauhoitukset selville. Sitten on tämmöistä energialaskentaohjelmaa, VIP ja Bean Energy, ja sitten on tämmöinen BIM-kontaktohjelma. No pikkusen vielä yksi slaidi tästä firmasta, eli tällä hetkellä meillä on yli 200 henkeä töissä ympäri maailmaa, lähinnä tuossa Euroopassa. Kaukaisimmat toimistot on sitten Australiassa, Intiassa ja Filippiineillä, mutta lähinnä tämä Euroopan alueella, Pohjoismaissa. Lähdetään sitten käymään näitä asioita, mitä tässä webinaarissa oli tarkoitus näyttää. Eli mä näytän tästä itse slaidin ja sitten katsotaan FemDesignin puolella, mitä se tarkoittaa. Eli tässä on näitä yrityskohtaisia asetuksia, eli te voitte tuoda jonkun poikkileikkauskirjaston serverille esimerkiksi. Pääkäyttäjä eksporttaa sen sinne serverille ja sitten kaikki muut voi ottaa sen sieltä käyttöön, niin kaikilla on sitten samat poikkileikkaukset. Se päivittyy sitten joka kerta, kun käynnistätte FemDesignin. Tuossa alapuolella sitten tuommoinen, että voi sitä laskentatulosta tai tiedostoa, laskentatiedostoa säilyttää jossakin eri kansiossa, että jos sekin on sitten mahdollista tämmöisiin yrityskohtaisiin käytäntöihin. Mutta katsotaan ihan nopsaa vaan tuosta FemDesignin puolelta, mitä toi nyt tahto tarkoittaa. Eli mä nyt näytän vaan, että mulla on tyttäältä tämä tyhjä kirjasto, eli täältä puuttuu kaikki kama. Tuosta voi vaan export, vie sitten tämän poikkileikkauskirjaston tonne. Mulla on semmoinen, mikä tuo mun kollega on tehnyt, niin mä tuon sen tästä settings, environment ja sitten tuossa directories. Niin täältä voisi etsiä sen tiedostosijainnin ja mulla se on tällä kertaa näinkin tylsästi täällä tuossa. Mutta sitä ennen se pitää olla tosiaan tässä seclib.ftl-muodossa, niin muokataan tosiaan toi. Tuossa on toi export, mikä se mun kollega on tehnyt, niin kopioidaan se tuohon viereen ja vaihdetaan sen nimeksi seclib.ftl. Jep. Nyt voidaan etsiä se tuosta tiedosto. Se oli tuolla. Sitten kun painaa import now, niin se kertoo, että ne on tuotu. Ja nyt täältä listasta sit löytyy tämmöinen hassun hauska Struesoft-profiili. Laitetaan vielä toi. Ei tommosen. Tommosen oli mun kollega tehnyt, niin se on nyt tossa meillä kaikilla käytössä. Joo, siirrytään sitten seuraavaan ominaisuuteen.
No, suurimpana ehkä kaikista kivoin käyttäjille laskentajan nopeutuminen. Tämä on aina kiva juttu, että laskenta-aika nopeutuu. Eli 2-3 kertaa nopeampaa laskenta-aikaa, varsinkin näissä epälineaarisissa laskennoissa. Että tuossa on kuva tuosta 21 versiosta ja sitten on 22 versiosta, niin tunti 5 minuuttia ja sitten on tipahtanutkin 25 minuuttia, 24 minuuttia. Se on aika mukava näin käyttäjän kannalta. Pystyy tekemään enemmän hommia samassa ajassa, testaa enemmän skenaarioita tai eri tapauksia. No, sitten on tosiaan kehitetty myös tämmöinen uusi ominaisratkaisin, Eigen Solver, uusi menetelmä, tämmöinen Krylov Feast ratkaisin. Tämä on lähinnä tuommoiseen stabiliteettianalyysiin, mikä tuossa on tuo stabiliteettianalyysis, ja sitten näihin ominaistaajuuksiin ja näihin dynaamiseen mitoitukseen tai laskentaan. Siinä on se saatu nopeutettua 90% sitäkin hommaa. Mut mulla ei ole tästä esimerkkiä, että joudutte vaan luottaa mun sanaan tässä, että se on nopeutunut. Kyllä se oikeasti näin on, että se on nopeutunut. Sitten on tosi hyvä, jos paljon käyttäjiä firmassa samalla mallissa haluatte olla, niin miten voidaan niitä laskentamallien välisiä eroja hallita, tai sitten tämmöistä mallihallintaa ylipäätään. Niin toi compare files toiminto, eli verrataan tiedostoja keskenään. Tässä on tosiaan toi dialogi esillä, niin se pystyy hyväksyä tai hylkää muutokset. Eli jos tässä on tämä T-kirja, eli tyyppi on muuttunut, sitten P, niin kuin properties, eli ominaisuudet on muuttunut tai geometria on muuttunut. Tämä näyttää näin raksin siinä oikeassa kohdassa, niin tietää, että mitä siellä on muutettu. Niin tosiaan, jos on jotain poistettu, muokattu tai tehty jotain uutta, niin näkyy siinä listassa. Pystyy sitten tarkastelemaan sen aiemman version ominaisuuksia, esimerkiksi tästä seinästä nyt voisi katsoa, että jos siinä on muuttunut jotain, niin voi katsella siitä. Sitten on tämmöinen versiologia muistiinpanotyökalu. Katsotaan tuosta FemDesignista, miltä se nyt näyttää. Napataan toi. Tuosta vaikka toi. Näytetään nyt ensin vaikka noita muistiinpanoja. Eli tässä olen tehnyt itselle vähän näitä muistiinpanoja. Voisi siirtää tuota aukkoa esimerkiksi. Se on tehty tosiaan, tässä on tämmöinen note-työkalu, muistiinpano. Niin näkyy tässä listassa nyt, että mitä kaikkea mä oon tehnyt. Pystyy tästä sitten jo editoimaan. Eli mitä se on niin syönyt sisälleen, niin tähän määritellään, että mikä se otsikko ja mitä kategoria ja sitten se itse viesti, että mitä siinä on sisällä. Eli sitten pystyy tuota taustaa värjäämään. Ja pystyy sitten tallentamaan, jos nuo kategoriat on, pystyy tästä sitten nappaa oikeaan kategoriaan. Jotain tuommoista, pystyy tuo taustan muokkaamaan. Mutta katsotaan se compare files, eli tuolta edit compare files. Ja mä valitsen tuosta tuon muuttuneen mallin. Katsotaan mitä ero niissä. Tämä nyt aukesi tämä dialogi, eli tässä on jotain poistettu, jotain tehty lisää, muokattu. Tuosta näkyy aina, että mitä siinä on tehty. Eli tässä on katsoa, että mä olin tehnyt tähän uuden kerroksen, kopioinut tämän yhden kerroksen uutena, niin tässä lukee vaan tämä kreatit ja näkyy vihreänä, mutta se on varmaan ihan selkeä, niin mä näytän sen pois näkyvistä, niin saadaan noin muut jutut, mitkä meitä enemmän kiinnostaa. Eli nyt täällä on voinut käydä niin, että tässä on ollut pilaripalkkiratkaisu, mutta onkin päätetty, että poistetaan se, niin tähän on tullut sitten uusi seinä tehty, ja sitten jos katsoo tuossa, niin tosiaan tästä on poistettu toi. Okei. Ja katsotaan tässä, kun luki tämä siirre aukkoja. Onko siinä mitään tehty? Eli se on varmaan joku noista. Tässä nyt voi aukaista sitten vielä tuon. Niin näkee enemmän, mitä siellä on muuttunut. Eli tämä on näköjään reunaliitoksia muuttunut. Sitten on muokattu ominaisuuksia, geometria, eli geometria on muokattu, kun toi reikä on siirtynyt. Ja sitten ominaisuudet on näköjään muuttunut, niin katsotaan tuosta, tuolla ylhäällä on tuo kysymysmerkki. Tässä voi katsoa nykyisen ominaisuuksia, uuden ominaisuuksia, tai sitten molempia. Eli tästä voi katsoa, jos se aika paksuus on muuttunut, niin katsotaan, onko tässä tapahtunut mitään.
Silloin tässä on tapahtunut jotain muutosta on tullut, kun tämä on tyhjänä. Eli katsotaanko täällä muuta. Joo, ei. Tässä on tuo paksuus muuttunut. Katsotaan tuosta nykyisen paksuus 160. Sitten uuden paksuus. Entinen oli 160 ja nykyinen 150. Eli näkee tuosta, että ominaisuudet on muuttunut. Sitten tosiaan pystyy hylkään tai hyväksyä nämä muutokset, että accept ja discard, eli jos oli hyvä muutos, että tämä otetaankin huomioon, niin sen kun napsauttelee näitä accepteja, tai sitten jos haluaa hylätä, niin toi discard, eli painetaan nyt nämä kaikki, laittaa vielä toi näkyviin toi ylempi kerros. Tuosta. Laitetaan kaikki näkyviin. Hyväksytään vielä näki. No sitten, jos te ette olisi kaikki hyväksynyt tai näitä olisi muokattu näitä hyväksymisiä, niin täällä ylhäällä on tämä. Että sitten, jos haluatte poistua tästä, niin se kertoo, että te ette olekaan kaikkia näitä konflikteja selvitellyt, että haluatko todella poistua, niin sitten voi vielä tehdä noin kaikki muutokset silti. Että oli aika paljon. Noin. Nyt voi napauttaa sitten tuosta sulkea ja täällä ollaan sitten, nyt on uusi, kaikki muutokset onkin hyväksytty, niin pääsee jatkaa sitten, mitä kaveri on tehnyt, niin pääsee jatkaan suoraan siitä. Okei, mä näytän tässä pari muutama ominaisuutta vielä, ei ehkä liity tähän, mutta ei toi reunaliitos, miten se on muuttunut, eli pistetään toi värikoodaus hetkeksi päälle, tuosta noin. Nämä on nyt kaikki nivelöity, muotataanpas yksi reunaliitos tuosta vaikka vapaaksi. Nyt se näkyy tosiaan eri värillä. Haluat tätä reunaliitosta kopioida niin, tai muokata toisen toiseen. Täällä on tämä copy properties, niin tällä nyt pystyykin nappaan tuosta reunaliitoksesta ja kopioimaan niitä niihin, mihin haluaa. Niin. Tämä on ihan hyvä. Tämä ei ollut aikaisemmin mahdollista. Mutta okei, eli jos sä haluaisit tarkastella tämän yhtä objektia uudessa ikkunassa, niin hiiren oikealla show selected in new window, ja nyt voidaan täältä ylhäältä sitten laittaa vaikka pari näitä näkymää vierekkäin, niin tämä on tosiaan uusi nappi, että pystyy jonkun objektin aukaisemaan uudessa ikkunassa, niin pystyy tekemään vierekkäin hommia. Kyllä. Näyttää vielä toi, on tämmöinen uudet kuormayhdistelyt. Mä näytän vielä tässä ne. Eli tähän tullut tähän Load Groups-työkaluun, niin on tämä yhdistelymetodi tullut tämä oma, tämä custom. Eli tosiaan, pistän pois. Täältä pystyy nyt tekemään että Suomen kansallisen liitteen mukaan vaikka näitä omia yhdistelyjä. Nappaa sitten vaikka nuo kaikki käyttöräätilanteen yhdistelyt mukaan. Eli tässä on tämä erikoisuus, että pystyy suoraan tämän KFI-seuraamusluokan mukaisen kertoimen laittamaan. Sanotaan, että se olisi vaikka nyt 1.1. Se teki nyt tähän kaikki nämä mahdolliset eurokoodin mukaiset hyödylliset ja edulliset ja epäedulliset yhdistelyt. No, tässä on semmoinen harmikseeni, joudun sanomaan, että tässä on semmoinen pikku FIBA, että nyt jos sä haluaisit poistaa vaikka, niin sä heti hoksaa, että täällä on tämä 1.49 pysyvät ja silloinhan ei tule näitä omia painoja. Jos sä et halua, että tätä ei ollenkaan oteta vaikka mukaan tähän yhdistelyyn, niin, tai tämmöinen yhdistelytapa haluaa poistaa, niin jos panet delete, niin ei tämä toiminutkaan niin hyvin. Eli se ei poistanut tuota koko riviä, eli tämä on vähän harmiksi, niin joudun sanonut, että tämä on pikkusen vielä keskeä. Eli miten tuon voisi sitten tuosta päästään eroon, eli tästä pikku bugista, eli pistetään niinkin, että kopioin nämä tuohon Exceliin, eli Ctrl A ja Ctrl C, niin valittiin kaikki ja kopioitiin kaikki, niin mennään tosiaan tänne, ja olen sen verran huono tämän Excelin kanssa, että mä laitan tuon teksti tuohon, ettei mene sekaisin ne pilkut ja pisteet. Jos täällä nyt haluttiin vaikka, että ei oteta näitä edullisia tapauksia ollenkaan, niin sen kun napsautellaan noin, poistellaan noin tapaukset, niin sitten voidaan kopioida ja
tyhjennetään tämä ja lisätä tähän. No niin, näin piti pihku kikkakulmusella tehdä toi. No mitä tämä muuten tarkoittaa? Niin tässä on tämä yhdistely. Sitten tämän tyyppi, että onko se pakollinen olla siinä vai sit vapaaehtoinen, vai onko se otettu pois, että sitä ei oteta huomioon siinä. Ja tässä ekassa tapauksessa nyt voitaisiin tehdä näin, että deaktivoidaan nämä hyötykuormat tästä, että ne ei tulekaan siihen mukaan. Tämä on tuo kutistuma saa jää poistaa noin. Sitten näissä, missä on tämä hyötyluokka, hyötykuorma kanssa mukana, niin siinä tuo highlightit, niin silloin se on se määräävänä. Ja sitten jos tässä on tämmöinen toisen tämän hyötyluokan, joka ei ole määräävänä, joka tulee vaan mukana siinä, niin se voi olla optional, eli se tekee ne, eli se on niinku vaihtoehtoisesti mukana. Mutta jos te haluatte, että tämä olisi aina mukana, niin voi laittaa tuon mandator. Muuten tämä tekee aika paljon näitä eri yhdistelyitä. Tässä on tämä viereinen komento, eli miten se on mukana. Eli onko se ihan vaan roikkuu mukana, vai onko se määräävänä, vai sitten tämä simultaneus. Tämä on tämä kiva, että tämä tekee kaikki mahdolliset tapaukset. Eli lumikuorma on mukana tai lumikuorma ei ole mukana. Se tekee ne kaikki. Jos haluaa näitä pikkusen ehkä pienentää, niin voi vähän kikkailla näiden kanssa sitten. Mutta kokeilkaa ihmeessä itse tätä. Mä nyt painan tuon OK ja custom ja nuo yhdistelyt tehdään tästä. Noin. Tässä nyt hoksaa, että se tuuli tuulimääräävänä, niin se tekee ne kaikki mahdolliset tapaukset. Tämä on tuuli mukana, sitten on hyötyä lumi. Niin näitä pystyy pikkusen kikkaille. Ei tule näin paljon näitä yhdistelyä. Mitä sitten, kun lähdette kokeilemaan tätä joskus nyt? Mä oon tehnyt näitä murtoraatilanteen yhdistelyjä tähän. Sitten mä haluankin nähdä, mä käytänkin tätä keskimmäistä, tätä tuttua ja turvallista yhdistelymetodia. Niin nyt jos lähdetään sitten generoimaan näitä yhdistelyjä, niin täällä onkin nyt tyhjänä nämä. Näitä eikä pystykään painamaan näitä käyttöraatilanteen yhdistelyjä. Pikkuisen harmi, niin toikin on se bugi tässä. Niin sun pitää käydä kaikki laittamaan tänne. Customiin, niin käyt kaikki lisää nämä käyttörajatilanteen yhdistelyt. Silloin se pystyy tekemään noin. Eli nyt on valintana myös nämä käyttörajatilanteen yhdistelyt. Mutta en ehkä tässä vaiheessa käyttäisi. Ottakaa, tulee päivitys, niin käyttäkää siitä vasta. Joo, siirrytään sitten taas uuteen ohjelmaan. Tai uuteen näihin ominaisuuksiin. Ja tässä on nyt tämmöinen tulosten luettavuuden parannukset. Eli tässä on tuo tulosten värikoodaus, mikä tässä oikealla näkyvillä. Eli nyt on vaikka noin vihreän X-suuntaiset tulokset, niin näkyykin vihreällä. Sitten jos on jotain Y-suuntaista, eli punaista, näkyy punaisella. Ja sitten Z-siniset näkyy sinisellä. Helpottaa ehkä sitä tulosten luettavuutta. Eli pystyy kaikkien noiden numeroarvojen fontin muokkaan kerrallaan. Eli täällä on tämmöinen Applyon Current Results. Tuohon laittaa se tekstin koon, niin ne kaikki muuttuu sitten samalla. Niin se ehkä helpottaa vähän tulosten luettavuuttakin. No sitten on tämä kolmas. Nämä räätälöidyt tulokset, Custom Results. Niin tämä tuli uusi nappi, että pystyy tekemään tämmöisiä omia tuloksia. Niin katsotaan noita tästä mallin puolelta. Se on toi tos. Tässä mulla on nyt yksi malli. Sitten on jo eessä. Noin. Katsotaan vaikka neloskerroksesta jotain liitosvoimia, eli connection forces. Seinien liitoksia, vaakasuuntaista leikkausvoimaa ja pystysaamasta leikkausvoimaa tai jotain puristusta, niin otetaan noita tuloksia vaan. Nämä nyt on tosiaan, nyt näissä ei sitä numeroa, ei ole vielä värikoodausta päällä, eli täällä oli vielä jossain sinistä, tuosta vaikka. Ota tuosta, no ei saa. Yksi tuolla oli sinistä, no joo. Ja haluatte laittaa, että ne helpommin hahmotatte, niin laitetaan ne värikoodaukset päältä näytöstä. Sitten tämä viimeinen, miltä ne näyttää, niin sama väri kuin resultantin komponentti. Eli ai että, nyt on,
nyt on hyvä. Helpottaa tulosten luettavuutta merkittävästi. Ei tarvitse välttämättä edes filtteröidä pois näitä muita arvoja. Pystyy katsoa samassa ikkunassa. No mitä nämä on vähän turhan liian isoa fonttia mulle, niin muokataan nuo kaikki samalla. Eli se on tästä Automatic Numeric Values Display Setting, niin täällä on sitten tämä, pistää vaikka millin kokoista fonttia ja tuo Applion Current Results, niin kaikki nämä tulokset, mitä tässä on näkyvissä, niin se muokkaa niitä sitten. No niin, nyt ne on kaikki sitten 5 millin kokoisia. Täällä on myös toinen tämmöinen näkymäasetus. Täällä display setting ja results, että zoomista riippuvainen fontin koko, eli voidaan katsoa, että kun mennään lähelle, niin se pienenee, sitten kun mennään kauemmas, zoomalan kauemmas, niin se kasvaa se teksti fontin koko. Tämäkin voi joskus helpottaa. Okei. Katsotaan vielä sitten ne omat tulokset, eli custom results library. Tämä täältä kellarista vaikka perustus. Ja tosiaan täällä ylhäällä on tämä Custom Result Library. Tämä pystyy nyt tekemään tämmöisiä omia tuloksia. Mulla on esimerkiksi tässä, että näytetään pistetuilla suurin puristuksen arvo ja pienin puristuksen arvo kautta suurin veto. Mä oon tehnyt tämmöisen tuloksen, Uset Min Max. Katsotaan miltä se näyttää sitten täältä. Maximum of Load Combination Custom Results Library. Pistetään toi teksti päälle. No, nyt se näyttää, otetaan solmupisteen. Sitten se näyttää sen tekstin, mitä siellä on kirjoitettu. Tuli Uchet Min ja Uchet Man ja Max. Ja sitten tuossa on toi arvo. Tuo voisi pikkuisen vielä fiksata, että laittaa tänne tuon. Että se näyttää sen yksikön myös. Jep. Kyllä. Nyt siellä on se yksikkö, jep. Mitä muuta täällä voi sitten tehdä? Näiden kuormahyhdistelijän maksimien, jotain sauvojen päätepisteiden voimia saa esille, tai jotain pistetukiryhmistä, tai pintatukiryhmistä, tai pisteliitoksista, tai muista. Tämmöiset pystyy tekemään omia tuloksia. Okei. Onko täällä kellään? Kysyttyä, ei ole kysyttävää, jo. Mitäs muuta täällä sitten oli? Joo. No sitten oli tämän, meillä on tämä tämmöinen raporttidokumentaation moduuli. Siihen tullut pikkuisia parannuksia, että pystyy noita tuommoisia väliotsikoita laittaa, että se näyttää tuon numeroinnin tuolla noiden otsikoitteella. Tuolla on mennyt pikkuisen päällekkäin. No, ei se mitään. Ja sitten on tämä betonirakenteiden raudoituspiirustus, eli pystyy pelkästään sen raudoituspiirustuksen ottaa sitä palkista tai pilarista. Se kannattaa nyt hoksata, että tämä nyt, näin menee nyt nämä poikkileikkaukset tai nämä raudoituskohdat, niin ei mene nyt täällä sivun ulkopuolella. Että se on pikkusen parannettu. Voidaan katsoa siitä tuosta dokumentaation välilehdettä. Ei, tämä on ihan vaan näinkin yksinkertainen, niin kuin display numbering, niin silloin se tulee tuo numerointi tuohon. Ja tosiaan näissä kaikissa on. Sitten jos halusi jostakin sen raudotuksen, niin täällä ylhäällä on tämmöinen reinforcement drawing, niin tämä pitää olla laskettuna, tämä palkki tai pilari, niin silloin pystyy tuolla napilaattamaan tuosta RC Power Utilization tulosko on näkyvissä, eli kun sauvan pilarin palki käyttöaste on näkyvillä, niin voi napsauttaa tuosta, niin tulee tuo raudoituspiirustus tuohon esille. Niin. Se tosiaan ennen näytti tältä, että ne meni täällä sivussa nämä, eli vähän niin kuin paperi olisi vaakasuunnassa, niin se on ihan harmi, kun se ei koskaan mahtunut tähän paperille nämä, varsinkin jos tämä oli tämä palkki pitkä. Täällä on tämä, että se laittaakin ne tuohon alemmas. On parempi sitten tulostellakin tätä. Kyllä vain. Sitten ihan vaan tuosta viimeinen, mitä haluan vielä näyttää. Eli tämän IFC-importin päivitykset.
eli tähän on tullut tämmöinen SAF-importti, niin se tukee nyt kaikkia poikkileikkausmäärittelyjä, niin jos olette aikaisemmin välttänyt tätä SAF-tiedostomuotoa, niin kannattaa nyt sitten kokeilla uudestaan, että näyttäisikö se nyt paremmin. Okei, sitten toi IFC Export säilyttää Fame Designissa asetetut väriskaalaukset, eli no, näytetään tästä sitten samalla. Toi on taas ees. Laitetaan, täällä on, on tätä väriskaalausta, eli nyt seinän paksujen mukaan tulee tätä nämä värit. Vaihdetaan toi 250 milliä vähän kivemman väriseksi. Tuosta vaan, että jos oikein hoksataan sitten, että mistä on kyse. Niin. Nyt voi sitten ihan tällä file ja exportu IFC. Niin. Sitten valitaan koko malli. Niin. Sitten vaikka tuohon. Sitten se on tuossa. Pikkuisen se latailee sitä. Aukaisee hetken. No, siinä se tulee. Ei tosiaan nyt oli toi värikoodaus päällä, niin tässä IFC:ssäkin näkyy nyt se värikoodaus päällä. Tämä on ihan uutta ja hienoa. Eli oransseja ja pinkkiä. Tämä on hyvä. No okei, sitten jos olette joskus käyttäneet tämmöisiä IFC Building Proxy IFC-objekteja, niin ne voidaan nyt tuoda mukaan siihen laskentamalliin. Joko referenssinä, eli tässä nyt näkyy tämmöinen sininen, eli se on referenssobjekt, tai sitten rakenneosana. Että voidaan vaikka määrittää, että ne on kaikki laattoja ja muokata sitten tuolla convert-käskyllä oikeaksi rakenneosaksi. Tässä on tosiaan tämä IFC-malli, mistä aiotaan tehdä, niin pitäisi katsoa tuota. Eli seinä on kyllä ihan nimenä wall, niin kuin seinä, ja, mutta sitten täällä on tämä IFC-komponentti, IFC Building Element Proxy. Sama juttu tuossa laatassa, että P niin kuin plate, ja, mutta täälläkin tämä IFC Building Proxy. Niin katsotaan, kun tuuan se tähän IFC-malliin. Toi siis. Niin täällä on tämä elementti tosiaan, IFC Building Proxy. Otetaan ne kyytiin kaikki, eli voi ottaa reference-objektina, solidina. Eli niiden perusteella voi vaikka jotkut portaat laittaa siihen malliin tai antaa olla ja sitten kuormat määritellä sit sen mukaan. Tai sitten tehdään nyt tässä niin, että laitetaan laattana ne kyytiin ja muokataan sillä convert-käskyllä. Eli kaikki on nyt laattana FemDesign-objektina laattana tuonne. Totta tosiaan, ne on nyt kaikki laattoja. Ei tässä hätää, että otetaan näkymä vaikka sivulta ja sitten seinäkäsky. Ja ihan vaan tuolla convert-napilla konvertoidaan noin laatat seiniksi. Tuossa kerroksessa ja sitten tuossa alimmassa. No niin, nyt on laattaa ja seinää. Katsotaan, jos sillä olisi joku pilarikaistakin vielä, niin käytetään tuota convert-nappia. No tuossa vaikka olisi joku pilarikaista, niin konvertoidaan toiset pilariksi. Onko täällä vielä jossain? Vaikka toi. Noin. Nythän tämä on ihan melkein on valmis. Toi on hyvä lisä. Helpottaa kyllä. Onko tossa sitten? No okei, mitä muuta muutoksia tuossa on? Tämä on tämmöinen nopea katsaus näin, eli toi, mitä tässä webinaarissa ei tutkittu, oli se aikariippumainen rakennusvaiheittainen laskenta TDA. Se esitettiin siinä Jonin webinaarissa 1. Sitten betonirakenteiden mitoituksen parannukset, eli yksittäiset rauat, leikkausraudotus, lähinnä näitä, ja palomitoituslaatalle seinälle, niin webinaarissa 2.
No mitä muita tässä sitten voisi olla? Joku yksinkertaisen maanpaineseinien mitoitus ja mallinnus, kun on mallinnettu se maaperä soil-komennolla. Eli tässä on tämä, jos nyt nopsaa vilkaistaan. Täällä on tämmöinen kuin simple retaining wall, niin pystyy tekemään semmoisen maanpaineseinän sitten, tai tukimuuri. Ja sitten tuommoisia kaivaa, jos haluaa kaivaa sitä maaperää tai tehdä tuommoisia kaivauksia, pystyy tekemään. Ja sitten on tämmöiset kerto S ja kerto Q puumateriaalit täällä materiaalikirjastossa, sehän on ihan jees, näitä on joku toivonutkin. Eli täällä on kerto Q ja kerto S tullut puumateriaaleihin, jees. Sitten on tämmöinen ideastatiikka Fem Design linkki. Katsokaa siitä lisää tietoa tuolta wikistä, mitä se pystyy. Sitten meillä pitäisi olla semmoinen ohjevideokin tuosta, miten sitä pystyy käyttämään. Eli täällä on nyt tämä exporttu ideastatiikka checkpot tai ideastatiikka file. Sillä pystyy sitten kikkailemaan sen kanssa. Sitten on tämmöinen name check all plan Fem Design linkki, että jos olette Fem Designin syöttäneet ne kaikki raudotukset ja haluatte sitten siihen All Plan-ohjelmaan, niin onnistuu. Mutta kehitetään vielä sitten se, että saataisiin muihinkin näihin IFC-malleihin ne raudotukset tuotua. No sitten koko lista muista näistä ominaisuuksista, niin voitte katsoa tuosta Fem Design Wikiin, niin täällä on tämä New Features in Fem Design 2.2, niin täällä on näitä muita. Vähän ehkä tarkemmin kerrottuna, että mitä pystyy sitten tekemään. Jep. Zoomausta. Täällä on tästä idea statiikaliitoksesta ja Allplan-liitoksesta. Se voisi olla sitten noista ominaisuuksista. No niin. Siinähän ne oli. Tässä oli vaan nopea katsaus tähän mallintamiseen liittyvistä ominaisuuksista. Ja jos haluatte kokeilla tätä Fem Designia teille aikaisemmin on, niin voitte pyytää tuota kokeiluversiota tai esittelyä meidän sivuilta. Eli tästä strusoft.com ja otetaan toi Fem Design Get a Free Trial. Niin tästä pystyy sitten ottaa demoa tai sitten jotain kokeilulisenssiä. Niin ollaan sit tarkemmin yhteydessä. Mä vielä mainostan mun koulutusta tiistaina. Se on tuolla Espoossa tämmöinen Fem Design -peruskurssi, että jos haluatte ottaa ohjelman käyttöön, niin se on tuossa ensi tiistaina tosiaan. Tulkaa tänne, niin tehdään tuommoinen peruskurssi. Käydään ihan alkeista lähtien tämän ohjelman käyttöön. Koko ajan tässä itsekin oppii uutta, niin aina on joka kerta uusia niksejä näytettävänä, niin katsotaan sitten vähän noita uusia ominaisuuksia. Sitten tuossa maaliskuun puolivälissä on toi, pidetään tuommoinen online koulutus, niin se on pikkusen halvempi ja pikkusen lyhyempi, niin se on myös yksi vaihtoehto. Mutta katsokaa nämä muut koulutukset ja webinaarit, mitä meillä on tulossa, niin tuosta training ja webinars -kohdasta, niin tai jos on jotain koulutuksia, mitä haluatte, mitä tuossa listassa ei ole, tai jotain aiheita, niin pistäkää viesti, niin kehitellään joku yksityinen paketti vaikka sit siitä. Ei mulla mitään muuta. Tämä oli ihan tämmöinen nopea puolen tunnin katsaus noihin uusiin ominaisuuksiin mallintamiseen liittyen. Toivottavasti tästä oli nyt hyötyä. Jos jää jotain kysyttävää, niin pistäkää mulle tai Jonille. Joni oikeastaan nyt lomalla, niin älkää laittako sinne. Laittakaa mulle, niin katsotaan läpi. Ei mitään. Hyvää torstai-iltapäivän jatkoa kaikille. Nähdään sitten seuraavassa webinaarissa. Moikka!